Me ollaan tässä vähän tietysti katsottu maaotteluita ja vähän toisin keskenään mietitty sitä, että se miksi sun joulukuusitaktiikka, se tuntuu, että se ei ihan 90 minuuttia kestä se joulukuusitaktiikka. Olisiko mahdollista, että jos siirtyisi kestävämpään muovikuusitaktiikkaan? Ei, mä vaikka kentät on mennyt muovisiksi ja muuta, niin kyllä mun mielestä luonnonkuusi on kuitenkin luonnonkuusi. Ja se, mikä mua pikkasen on niin tässä joulukuusitaktiikan keskustelussa ärsyttänyt, niin on se, että ihan hyvin se on koristeltu se kuusi ja ihan hyviä asioita siinä on, tai kynttilöitä ja se on muita, mutta se ei ole itse joulukuusen syy, että peli ei kulje, vaan sitä pystytään pelaamaan hyvin erillä lailla. Ja moni menestynyt valmentaja on käyttänyt samanlaista systeemiä, mutta sitten taas joulukuusi välillä muuttuu katajaksi todennäköisesti, kun siinä vaihtuu oksilta miehet, niin mä luulen, että se kuusi voi välillä niin kuin panna syrjään, ei sitä kannata pois heittää, mutta että muuttaa pikkasen, vaikka lisätä poraamalla oksia siihen lisää, mutta toisaalta se on erittäin puolustusvoittainen pelityyli, joka tuottanut tulosta kyllä, kun ajatellaan Espanjan peli, minkä näitte. Mm. Jos kaverilla on 18-0, oliko ne laukaukset vai mitkä kulmat ne oli, ja silti pelataan 1-1, niin mä sanoisin, että aika hyvin on taktiikka onnistunut. Oh. Joo, ja tietysti yksi pelaajahan on istunut tähän joulukuusitaktiikkaan toistaiseksi tosi hyvin, eli Pukki, Teemu Pukki. Joo. Mutta kyllä sieltä valonpilkahduksia on ollut selvästi nähtävissä. No mites vielä sellainen kysymys, että jos nyt Suomen maajoukkue pelaa siis joulukuusella, niin pelaako jossain vaiheessa Suomen maajoukkue vielä marttikuusella? No ensinnäkin Suomi varmaan pelaa joulukuusella. Ja mä toivon, että Suomi vaihtelee sitä joulukuusta sillä, että se tulee välillä värikkäämmäksi ja välillä tummemmaksi. Ja neuvovalot, jotka siihen syttyy, niin ne tuo tulosta siihen. Marttikuusella ei varmaan pelaa joulukuusella. Toisaalta marttikuusella ja teki valmentajat yleensä, me pelataan sillä lailla, mikä soveltuu. Siis mitkä pelaajien mukaan tehdään se taktiikka, eikä sen takia sillä lailla, että se on niin kuin, minkä takia valmentaja haluaa tiettyä pelata. Se on toinen asia, että jos saa Manchester Cityn tavoin ostaa pelaajat siihen omaan taktiikkaan, niin kyllä minusta joulukuusitaktiikka on tosi hyvä. Eli ja mitä tulee joulupukkiin, niin kuuluu ehdottomasti. Meillä yleensä ainakin siis tätä kuusitaktiikkaa on eniten vastustanut Kari Mänty. Joo. Mutta hän on ehkä sitten eri koulukunnan miehiä. Mutta voitaisiko tähän siis vielä kiinni ottaen tosiaan, että miehet pitää valita sanoa, että Suomen pelaajilla ei ole tarpeeksi lahjoja joulukuuseen, vai? Ei suinkaan. Lahjoja. Joulukuuse on lahjoja ihan meillä jokaisella. Että, ja toiset saa niitä ja toiset antaa, että se on ihan hieno asia. Mutta kyllä Suomen pelaajia tähän. Joulukuuse on hyvä taktiikka. Mutta se vaan, että sillä ei kannata, siis joka maahan lähteä viemään samanlaista joulukuusta, että se kannattaa pikkasen muuttaa, mutta erittäin hyvä perustaktiikka ja en missään nimessä moiti tätä Suomen joulupukkia, miksua. Hän on tuonut mukanaan hyvän taktiikan. Mä oon sitä mieltä. Joo. Hyvä. Kiitos. Erittäin paljon. Kiitos. Hyvää kesää. Joo, kiitos samoin. Kiitoksia.